Ei se hyvä näin. Tauolle. Viskisellä kadulla ne heittelee nauloi. Darius kolmas istuu rauhas. Usko pois alko parit pikkulaudas. Kyllä pahasesta kasvaa pitäjäks. Kotiylpeys kehittymäs ikäväks. Naiset märkät matto ja kuntomas. Astelee Persias tuukainen tulokas. Takapajuinen Voodoo Samperin as. Perämeren marolle paras antelias. Muamassa pelätään saan ne sinutella sulla sinun. Olla vähän liian hyvä elämää. Egyptistä landelle, Välimeren strandelle. Ei kreikkalainen antelee, sä sähkö se kantelee. Kultainen tiekäännettä käsillä alusteltu. Lappikalat alusteltu, lapioilla taputeltu. Emme viiti laittaa seppeleitä kiinni. Barbaari torni posattama Zeppelini. Auringon syö, auringon syö, auringon syö. Leviathan 100 vuotta Sahara hiekalla. Sivilisaatio kivirekki venytetty. Keskuksiin hiihtämä vandaali kesytetty. Vapaat kauppiatui scheisses mairee. François Gaaliton läisses fairee. Samoin synkin pilvi ruotsalaisella teatterilla. Spartalainen garilla vanha valla tulla parketilla. Ei voi vaieta kun ääni jokaises. Edistyksen olivipuita lokaali lokaises. Tulla tuulemaista tuotantotarhaa etelää. Savi valli vetelää. Maaperä repeää. Sotalaito suutaan läpi laulu Tallinnassa. Kuulikin jotain ihme ääntä. Siellä sormi napsahti Sillä lailla ne pojat hoitaa hommaa. Näin ne hommat hoidetaan. Viisi vaan.